Tervehdys. Mä oon Mervi Kaartaho, 62-vuotias sairaseläkeläinen Iitistä. Mut löytää tuolta kokemustoimijaverkostosta myös suolistosyöpään sairastuneiden kokemustoimijaverkostosta. Vuonna 2017 sairastuin peräsuolisyöpään ja erittäin vaikeiden hoitojen sekä avanteensulun jälkeen sain ulosteen karkailuvaivan, Lars-syndrooman. Ja palasin töihin osa-aikaisena ja työkokeilukin tuli testattua. 11 kuukautta jaksoin, kunnes uuvuin ja jäin pitkälle sairaslomalle ja siitä sitten sairaseläkkeelle. Lars-syndroomaan erinäisiä hoitoja on tehty tässä vuosien varrella. Myös neurostimulaattori testattiin, mutta sekin oli epäonnistunut se testaaminen. Tänä päivänä mä autan syöpäpotilaita sekä ulosteen karkailusta kärsiviä ihmisiä etänä, koska olen joutunut jäämään kotiin, mutta silti mulla on arvokas elämä ja nyt tämän ulosteen karkailun myötä on mennyt kohti häpeääni. Ota yhteyttä. Kiitos. Moi.